Hei hei ja tervetuloa tänne paine- ja venytysaiheiselle joogatunnille. Eli tänään tehdään vähän käsiä ja pääasiassa ristiselkää. Ja käsien kohdalla jo puhutaan vähän enemmän tuosta paineesta ja venytyksestä ja sitten ristiselän kohdalla toisella tavalla. No niin, eli aloitellaan taas sillä, että saavutaan vähän paikalle. Eli voidaan olla siellä ristiistunnassa ja otetaan muutama syvä sisään- ja uloshengitys. Sisään ja ulos. Ja taas niillä uloshengityksillä työnnetään ne arjen murheet sinne joogamaton ulkopuolelle. Nyt ei ole läsnä mitään muuta kuin sinä ja se joogamatto ja tämä harjoitus. Uloshengityksellä työnnetään ne arjen murheet pois kauas siitä joogamatolta. Hyvä. Ja lähdetään sitten saman tien liikkeelle. Eli lähdetään liikkeelle tuosta laiskiaisen sormista. Eli siinä tullaan tähän niin kuin konttausasentoon ensin. Ja sitten laitetaan painoa tonne sormien päälle, jolloin ne sormet pikkusen venyy. Ja ollaan tässä noin 3 minuuttia. Eli joo. Ja tosiaan silloin sopivasti painetta. Ja tässä voi tuntua vähän painetta tuolla rystysten puolella ja venytystä esimerkiksi siellä kämmenen puolella ja toki noissa sormien pienissä lihaksissa myös tuntuu kivasti pientä venytystä. Sormien pienet lihakset venyy ja tuonne rystyspuolelle tulee sitä painetta. Ja niveliä on hyvä harjoittaa sillä lailla, että kun sinne tulee siihen niveleen sitä painetta, niin se vahvistaa sitä nivelen rakennetta myöskin omalla tavallaan, eli se nivelestä tulee kestävämpi ja niin kuin se vähän niin kuin vahvistuu se nivel siinä, kun sinne tulee sitä painetta myöskin. Sen pitää olla oikeanlaista sen paineen, että sitten taas niin kuin, jos niitä niveliä vastaan liikaa tekee työtä, niin tottahan se sitten niin kuin, vähän voi niin kuin kipeyttääkin sitä niveltä, mutta siis pääasiassa se on niin kuin ihan hyvä, että sitä niveltä vähän harjoitetaan. Pidetään sitä kättä siellä venytyksessä vielä pieni hetki, sellainen 15 sekuntia.
Hyvä, ja sitten voitte vapauttaa, mutta älkää ravistelko niitä sormia vielä, vaan vapautatte ne siihen polvien päälle. Ja nyt tunnette sen nesteen alkavan kiertää siellä sormissa. Voitte huomata, että siellä nivelessä tapahtuu sitä nestevirtausta todennäköisesti. Ja voi tuntua sellainen lämmön tai viileyden tunne siellä. Ja se voi niinku virrata siihen niveleen. Ja se on tosi tärkeää, että siellä nivelessä kiertää se neste, koska jos ei sitä niveltä käytetä millään lailla, niin sinne ei mene myöskään ravinteita, eli kun sinne menee sitä nestekiertoa sinne niveleen, niin se vie sinne ravinteita. Nivelessä ei ole itsessään verenkiertoa. Nyt voitte vähän liikutella niitä sormia jo vähitellen. Hyvä. Sitten tehtäisiin kilpikonnan ranteet. Eli käännetään nuo ranteet niin kuin tällainen toistepäin. Ja me tehdään molemmat ranteet samaan aikaan. Ja ollaan minuutti tässä, 2 minuuttia tässä. Eli nyt voisi tuntua niin kuin venytystä periaatteessa aina tuntuu siellä niin kuin pitenevällä puolella, eli tuolla ranteen takana voisi tuntua niin kuin venytystä ja sisäpuolella mahdollisesti, jos ottaa luut vastakkain, niin tuntuu sitten sitä paineen tunnetta. Tässä voi istua ihan tuonne kantapäille, jos se tuntuu hyvältä. Nyt ollaan suunnilleen puolessa välissä tätä liikettä. Ranteet venyy sieltä takapuolelta ja sitten etupuolella siellä niin kuin ranteen sisäpuolella mahdollisesti voi tuntua pikkusen sitä paineen tuntua. Vielä puoli minuuttia. Hyvä. Sitten vapautetaan ne kädet taas tähän polvien päälle ja voi huomata kuinka se lämmin tai voi olla kylmäkin nestevirtaus yltää sinne ranteisiin asti tai se luultavasti virtaa sieltä ylhäältä päin sinne ranteita kohden. Ja mulla ainakin koko käsi tuntuu nyt siltä, että siellä on niitä nestevirtauksia aika kivasti. Sitten voi liikutella niitä käsiä vähän. Ja tehdään sitten seuraavaksi tuo käännetyt leijonankäpälät ja me tehdään 1 puoli kerrallaan tämä ja 2 minuuttia per puoli. Eli käännetyt leijonankäpälät näyttää tältä, että ranne menee tuonne eteenpäin
ja sitten siihen päälle laitetaan sitä painoa. Ja ollaan 2 minuuttia per puoli. Tän näköinen liike. Ja tää tuntuu täällä kivasti täällä. Sormien lihakset tulee täältä asti. Niin ne varmaankin venyy teillä aika kivasti. Mä ainakin niin kuin pidän hyvin todennäköisenä täällä niin kuin kyynärvarren sisäpuolella. Tuntuu todennäköisesti kivasti venytystä ja sitten täällä ranteen ulkopuolella voi tuntua nyt sitä painetta mahdollisesti, jos teillä on sellainen liikkuvuus, että se antaa sinne paineen tunnetta. Vielä toinen minuutti. Se paine ei tosiaan ole sinällään haitallista. Se on ihan sellainen joskus toivottukin juttu ja se myös aktivoi noita meridiaaneja omalla tavallaan se painekin. Eli tässäkin menee nämä käden yang-meridiaanit menee täällä takapuolella ja yin-meridiaanit sisäpuolella. Hyvä. Ja sitten taas ei ravistella heti, vaan vapautetaan se käsi tähän polven päälle. Ja huomataan siellä niitä nestevirtauksia. Mutta lähdetään kumminkin tekemään toi toinen puoli oikeastaan saman tien perään. Eli tehdään tää vasen puoli. Ja sama juttu ja ollaan 2 minuuttia. Vähän voi toki sitä oikeata kättä tässä samalla ravistella, vaikka ei sitä heti ravisteltukaan, mutta nyt voi toki jo hyvinkin sitä vähän vapautella sieltä. Nyt tässä pitäisi aika kivasti tuntua tuolla kyynärvarren sisäpuolella se sellainen kiva venytys. Jahas. Hyvä, ja voidaan sitten vähän vapautella sitä kättä sieltä ja pikkuisen annetaan ensin sen nesteen virrata. Tunnustellaan sitä nestekiertoa siellä. Voi tuntua siellä niin kuin lihaksessakin siellä kyynärvarressa, mutta todennäköisemmin täällä ranteen lähellä. Niin. Sitten mentäisiin istuma-asentoon ja tehdään käänteinen hylje.
Eli tässä teidän kädet menee tänne taakse ja siellä saisi olla tällainen asento, että nämä kyynärtaipeet suoristuu. Ja tässä on rinnan avaus kyseessä myöskin, eli rinta avautuu. Saa mennä aika taakse tänne. Pitäkää kumminkin siellä tukevalla alustalla ne kädet. Ja me ollaan siinä noin 2 minuuttia. Ja tässä mulla ainakin tuntuu niin kuin, aika kivasti avausta eli venytystä tuolla niin kuin hauiksissa eli niin kuin olkavarressa. Ja sitten olkapään puolella voi tuntua pikkuisen painetta mulla. Eli tuolla olkapäässä. Mutta sitten sellaiset, niin kuin jos teillä tuntuu tuolla olkapään pienissä niin kuin, jänteissä venytystä, eli siis sellaisissa niin kuin tuossa nivelen päällä venytystä, niin se ei periaatteessa ole oikein hyvä, koska se ei ole niin kuin meidän kohdealuetta. Et me tehdään mieluumminkin venytetään niitä lihaksia kuin niitä pieniä jänteitä siellä nivelten päällä. Sen takia se lihas on myöskin kestävämpää kudosta. Kyynärpäässä voi tuntua joillain painetta. Se on ihan hyvä, jos siellä tuntuu painetta. Paine on ihan tervetullutta. Mulla tuntuu pääasiassa se hauiksen venytys tässä. Jaha, ja ollaan oltu aika. Ja voidaan siirtyä sinne selinmakuulle vähän vastaanottamaan tätä harjoitusta. Ja sieltä selinmakuulta käännettäisiin sitten seuraavaksi vatsamakuulle. Ja ruvetaan siirtymään sinne, niin kuin mä sanoin, että ristiselkä on niin kuin meidän toinen pääkohde ja se on oikeastaan niin kuin se, johon meillä on täällä nämä tehokkaammat liikkeet. Eli aloitetaan haaveilijalla. Eli te olette siinä vatsamakuulla, niin nostakaa ittenne kyynärpäiden varaan. Kyynärpäät saa olla ihan vastakkain tai pikkuisen erillään. Ja sitten nojaatte sen leuan sinne niin kuin teidän kämmeniin. Niin nyt kun te nojaatte sen leuan sinne kämmeniin, ja tää on vähän niin kuin sfinksi näin. Tää on sfinksi. Mutta sitten kun te tuotte tämän leuan tänne kämmeniä vasten, niin te huomaatte, että se alaselkä painuu vielä enemmän. Ja me ollaan siinä noin 8 minuuttia. Siitä on nyt jo melkein minuutti kulunut, niin ollaan aika pitkään tässä asennossa. Ja tässä tosiaan tulee painetta aika kivasti tonne alaselälle. Varsinkin kun te painatte täältä ylhäältä asti. Jos te kokeilette, että te päästätte sen leuan sieltä vapaaksi, niin se heti vähentää sitä painetta siellä alaselällä.
Mutta sellainen sopiva paine, ettei liikaa. Jos tuntuu liikaa, niin sitten voitte olla ihan tässä Fixissä tavallisessa näin. Ja painetaan sitä vatsaa sinne alustaa kohden ja tämä paine täällä alaselällä, niin se periaatteessa aktivoi noita vesielementin meridiaaneja tuolla alaselässä, eli virtsarakon ja munuaisen meridiaania. Ja miksei maksan meridiaaniakin siellä selkärangan lähellä sisäpuolella. Maksan meridiaani on tosin puuelementin meridiaani, mutta se ei välttämättä niin paljon tähän liikkeeseen kuulu. Samalla lailla. Ja syvät hengitykset syvään sisään ja oikein syvään ulos. Ne syventää sitä. Uloshengityksellä varsinkin voitte tuntea sen paineen siellä alaselällä. Ja tämä vahvistaa teidän niveliä ja niitä välilevyjä, tämä harjoitus. Vielä sellainen 4,5 minuuttia, eli melkein puolessa välissä ollaan. Voitte myös halutessanne kokeilla levittää tai kaventaa jalkojen asentoa, joka vähän muuttaa sitä tuntumaa siellä alaselällä. Syviä hengityksiä sinne alaselälle. Vielä noin 2,5 minuuttia.
on hyvä tässä haaveilijassa laittaa nämä niin kuin, kyynärpäät aika lailla vastakkain, jolloin teidän kyynärvarret tulee aivan pystyyn. Ja silloin tämä asento on niin kuin joka lailla tukevampi ja sellainen, niin kuin teidän ei tarvitse käyttää lihasvoimaa ollenkaan siinä pysymiseen. Se on oikein hyvä sellainen pointti. Jos te teette haaveilijan näin, että teillä on nämä kyynärpäät hirveän levällään, niin te ette pääse yhtä korkealle ja sitten tämä on niin kuin hartioille paljon työläämpi asento. Hyvä, ja voidaan siirtyä sieltä ihan hetkeksi vatsamakuulle. Ihan haluamallanne tavalla. Joko poski siellä alustassa tai sitten käsien päällä. Ollaan tässä noin minuutti. Vähän vapautetaan sitä alaselkää. Periaatteessa voisi olla parempi, että se poski olisi aivan siellä alustalla asti, niin te saatte hyvin sitä pituutta siihen selkään. Hyvä. Sitten noustaan sieltä vähitellen konttausasentoon. Ja tästä konttausasennosta niin laskeudutaan sulavaan sydämeen. Eli viedään niitä käsiä sinne eteenpäin kauas. Ja leuka tulee maahan tai sitten otsa. Ja mä levitän vähän noita polvia ja sitten viedään sitä rintakehää sinne maata kohden. Lantio pysyy noin polvien yläpuolella. Oikein hyvä sulava sydän sinne. Ja ollaan siinä 5 minuuttia. Ja siinä tuntuu luultavasti teillä siellä niskassa vähän painetta. Ainakin jos laitatte tämän leuan alustaan. Niskassa ei saisi tuntua ihan hirveän paljon painetta mun mielestä, niin niskaa ei ole tehty kannattelemaan mitään isoja määriä painetta. Ja alaselkä luultavasti kans, niin sinne tulee takapuolelle sitä painetta ristiselkään. Se on meidän pääkohde tänään.
jos tähän sulavaan sydämeen haluaa vähän lisää haastetta, niin sitten voi tuoda näitä blokkeja tänne käsien alle, jolloin siitä asennosta tulee entistä syvempi. Ainakin tuonne rintakehän alueelle tulee silloin enemmän avausta. Vielä 3 minuuttia. Aika pitkä aika meillä tässä sulavassa sydämessä. Voidaan toki vähän sitä lyhentää. Musta tuntuu, että me vähän lyhennetään tätä aikaa. Hyvä, ja siitä voidaan siirtyä vähitellen vatsamakuulle. Taas tunnustelemaan sitä äskeistä avausta. Tuntuuko siellä minkälaisia tuntumia siellä rintakehässä, avausta, etupuolella muualla avausta tai selän, miltä se tuntuu nyt, kun teillä oli vähän painetta siellä alaselällä, niin nyt kun se vapautuu tässä vatsamakuulla, niin miltä se tuntuu se paineen tasaantuminen. Hyvä. Sitten noustaan sieltä ihan pikkuhetkeksi istumaan-asentoon ja tehdään seuraavaksi nukkuva perhonen. Eli viedään nämä jalat sinne vastakkain eteen ja sitten jos teillä on jotain polsteria tai muuta, niin sitä voi käyttää täällä niin kuin alla. Mulla on itse asiassa tuollainen meditaatiotyyny tuossa, niin mä voin ottaa sen sinne mun alaselän alle. Ja siitä nyt nukkuva versio on se, että te nojaatte sinne taakse. Ja siinä ollaan 5 minuuttia. Tämä on hyvä avaus tänne nivusille ja mahdollisesti ainakin jonkun verran tulee painetta tuonne alaselälle helposti tässä liikkeessä myös. Eli sitä ristiselän painetta taas haetaan sieltä alaselän painetta.
tässä olisi hyvä niin kuin, no kädet voi olla tässä sivulla, se on vähän helpompi. Tai sitten jos haluaa vähän lisää siihen tuntumaan, niin sitten voi viedä käsiä sinne pitkälle sinne pään yli. Mun pitää katsoa, koska meidän piti tulla tästä asennosta pois. Joo. Vielä 4 minuuttia. Tässä voi tuntua myös täällä niin kuin lonkan ulkopuolella, voi tuntua sitä painetta, kun siellä voi ottaa kans noin luut vastakkain siinä lonkan niin kuin lonkkamaljassa. Riippuen vähän siitä lonkkanivelen mallista. Vielä sellainen 2,5 minuuttia. Eli puolessa välissä ollaan tätä asanaa. Huomatkaa, että kipua ei saa tuntua, vaan jos tuntuu kipua, niin tulkaa pikkusen poispäin sieltä asanasta. Voitte olla vaikka istualtaan vaan perhosessa, jos tuntuu, että tämä makaava versio on liian rankka. Viimeinen minuutti. Mulla tuntuu kivasti avausta myös tuossa rintakehällä tässä asennossa, kun mulla on nämä kädet tänne ylöspäin. Syviä hengityksiä, ne aina tehostaa asanaa. Hyvä. Ja voidaan jo ruveta vähitellen nousemaan sieltä. Tai otetaan ne, nostetaan vähän rantiota, niin saadaan se polsteri tai mikä lieteillä onkin, niin sieltä selän alta pois, jos sellaisen olette sinne laittanut. Ja otetaan selinmakuulla ihan pieni hetki. Voidaan suoristaa ne jalat ja ollaan pieni hetki pidentämässä sitä selkää suoraksi.
Periaatteessa tässä voi olla koukkuselinmakuullakin, jos se suoristaisi sitä selkää vielä vähän paremmin. Kivasti energia virtaa siellä selkärangassa. Ja sitten tehtäisiin seuraavaksi satulat tai puolisatulat 3 minuuttia per puoli. Se on aika pitkä aika olla siinä koko satulassa, joten suosittelen tekemään puolisatulan, mutta voi tehdä myös koko satulan, jolloin teillä on, jos tiedätte mikä on koko satula, niin te voitte tehdä. Mutta jos ette tiedä, niin älkää menkö suoraan noin pitkään koko satulaan. Eli istutaan tänne vähän niin kuin vasemman kantapään sisäpuolelle ja oikea jalka tulee suoraksi eteen. Ja sitten nojataan sieltä tänne taakse. Näin, että tulee siihen etureiteen hyvä venytys. Ja jos menee aivan alas asti, niin silloin varsinkin tuntuu tuolla alaselässä myöskin kivaa painetta. Mä tuun nyt pikkusen ylemmäs tähän. Ja sellainen 2 minuuttia jäljellä. Tätä puolta. Hyvä. Sitten voidaan kohottautua sieltä sinne istumaan takaisin. Suoristetaan se vasen jalka. Ja sitten otetaan se oikea jalka sinne alle. Ja lähdetään tekemään sitä oikeaa puolta. Sinne taas sinne hyvään, teille sopivaan takakenoon se asento. Ja voitte tässä samalla tunnustella ja huomata, kuinka se vasemman jalan reidessä kivasti virtaa nesteet. Polvi tässä venyy alaselkään. Jos menette alas asti, niin alaselässä on kiva paineen tuntu.
vielä 1,5 minuuttia, eli ollaan puolessa välissä tätä puolta. Polvessa siis ei saa tuntua sivuttaista vääntöä missään nimessä. Jos teillä tuntuu polvessa sivuttaista vääntöä, niin muuttakaa sitä asentoa jotenkin niin, että sitä ei tunnu. Tai sitten tulkaa pois asennosta, sitä ei saa tuntua. Sivuttaista vääntöä ei saa tuntua polvessa. Ja voidaan kohottautua sieltä ylöspäin ja suoristetaan ne jalat. Ja sitten tullaan sieltä pienelle selinmakuulle hetkeksi aikaa. Huomaatte ne nestevirtaukset siellä reisissä ja alaselässä tuntuu kivasti sellaista paineen vapautumista. Sitten tehtäisiin ihan istualtaan se perhonen. Eli tullaan sinne, noustaan vähitellen, saatte nousta sieltä istumaan ja tuotais nämä jalat sinne vastakkain. Nyt voi niin kuin taivuttaa eteenpäin, jolloin sinne alaselän takapuolelle tulee nyt sitten niin kuin venytystä vuorostaan. Kun nyt ollaan sitä viety toiseen suuntaan tarpeeksi paljon, niin tässä on nyt sitten vähän sitä vastaliikettä eli eteen taivutusta. Ja sinne voi vaan niin kuin painovoiman mukana taipua sinne eteen, sinne perhoseen. Tämä on kiva tuonne alaselälle ja ristiselälle. Nivusten avaus toki samalla.
Sitten tehtäisiin viimeiseksi liikkeeksi vähän sellainen haastavampi eteentaivutus, joka tulee itse asiassa ylös alaisin. Ja jos haluaa, niin voi kyllä pysyä myös tässä perhosessa. Et katsoo ensin mitä mä teen, että mä haluaako lähteä siihen. Ja tää on tällainen kuin etana, eli koukataan tänne ylös alasin ja sitten tuotaisiin noita varpaita tonne maahan taakse. Ja tässä olisi tarkoitus olla 4 minuuttia. Se on aika pitkä aika tässä asanassa. Ja sitten sen jälkeen on loppurentoutus. Ja siinä etanassa niin voi tuntua aika kivaa venytystä tuolla niin kuin, selän puolella. Ja toki niin kuin, kaulan puolella ilman muuta paineen tunnetta. Niskassakin voi tuntua vähän venytystä. Ja ehkä niin kuin rintakehälläkin voi tuntua mun mielestä painetta. Sellaisia ajatuksia näistä paineesta ja venytyksestä. Vielä 1,5 minuuttia. Sitten voi tukea niillä käsillä vähän kun tulee sieltä etanasta takaisin alas hitaasti. Ja sitten vapautetaan asento sinne loppurentoutukseen eli savasanaan. Ja savasana kestää tänään noin 5 minuuttia.
alkaa liikutella niitä sormia ja varpaita. Tulla vähitellen takas tähän tilaan. Ranteita ja nilkkoja. Sitten voisi nostaa ne jalat sinne koukkuselin makuulle ja pikkusen heilutella puolelta toiselle. Saadaan sinne vielä vähän toisenlaista liikettä sinne selälle. Sitten kannattaa ottaa ne polvet sinne vatsan päälle ja keinutella siinäkin vähän puolelta toiselle. No sitten keinutellaan itsemme sieltä istuma-asentoon. Ja muistakaa kiittää itseänne, että soitte itsellenne sen joogaharjoituksen. Ja kiittää sitten myös meitä muita. Kiitos paljon.